No moi taas. Otetaanpas tästä pieni pätkä lumitykistä. Lumitykki, lyhyt oppimäärä. Et jos joku ei ole nähnyt lumitykkiä koskaan toiminnassa, niin tässä se nyt hurisee. Ja Rukaltahan tämä kuva tulee. Takarinteiltä ollaan tässä ja täällä on kova lumetus nyt käynnissä, kun on taas pikkupakkanen. Pari astetta on pakkasta, mutta noin hyvin tulee lunta näin pienelläkin pakkasella. Eli ideahan on se, että vesiletkusta ihan tulee tonne laitteeseen, tonne tykkiin vesi. Ja siellä on semmoset todella nopeasti pyörivät vehkeet ja ne hajottaa sen veden aivan pienen pieniksi pisaroiksi. Ja painaa paineella sen tuolta ulos. Ja se muuttuu pakkasessa sitten lumeeksi. Yksinkertainen systeemi. Siinähän voi käyttää jotain kemikaalejakin. En osaa sanoa, onko tässä nyt mahdollisesti mitään kemikaaleja seassa. Mutta luulen, että ei ole, kun tätä noin hyvin tulee toi lumi kuitenkin. Tämmönen. Tästä mä lähden. Mä oon täällä takarinteitä ihan alaosassa. Mä lähden tosta pikkasen kävelemään tonne skipistroa päin ja otetaan vähän kuvaa tosta matkalla. Siinä on jo laskettelijoita tullut, vaikka aika aikainen aamu ja keli on hieno. Se on viikonloppu alkamassa, perjantai-aamu ja eilen tuli jo aika hurjasti porukkaa ja varmaan tänään tulee vielä tuplaten lisää. Että tässähän voisi samalla antaa pienen kelitiedotteen, niin täällä on nyt aivan tuuleton keli ja ihan kirkas. Pikkasen jopa taivas tuossa vähän aukeaa, että pilviverhoit vähän vanhaa taivasta näkyy. Ja tosiaan pari astetta on pakkasta. Siellä on näköjään kondolihissikin jo auennut. Tulee just tänne ala-asemalle. Siinä on aina kolmen hytin setti tuossa yhdessä kohtaa. Ja en nyt muista monta niitä siinä on. Monta niitä siinä välillä on jo. Tämmöstä. Tämmönen oli lumitykki lyhyt oppimäärä. Moi moi!